Eli päätin sitten kertoa tähän lopuksi videon lyhyesti, kun mua suoraan sanoen ärsyttää niin paljon kaikki. Ypäjä. Ihan pieni hetki. Niin, eli tosiaan. Nyt ärsyttää se, että ollaan tässä yritetty huomata Jannille aluelupaa. Koska Jannille olisi tarkoitus mennä muutaman kerran Ypäjällä kenttäkirjoissa molalla joku harraste. Ja jotain poniluokkia, eli 80. Ja nyt on Spring Source tulossa ihan loistavat poniluokat 60, 70, 80, mihin olisi kiva saada aluelupaa. Saataisiin 2 kvaalia sieltä kenttäkirjoja näin. Asia olisi ok. Kuukausi sitten alettiin hakea aluelupaa. No, saatiin semmoinen lappu, mikä piti täyttää, missä pyydettiin valmentajan lausunto. Ja se valmentajan lausunto piti olla YR:n jäsen. Ja se ei saanut olla kukaan Matti Meikäläinen. Eli esimerkiksi mun nimi, no minähän valmennan Jannia. Toisin sanoen autan sitä ponin kanssa, koska mä oon kuitenkin ponin omistanut 10 vuotta ja tunnen sen. Niin autan sitä, niin, ja Petra auttaa sitä, mutta eihän se käy. Joten täytyy olla valmentajanimi. No, Janni sitten on käynyt valmentajalla ja Artsi on sitten laittanut nimensä alle. Laittiin sitten hakemus eteenpäin, Janni meni kokeeseen, teki kokeen, se otettiin se koe siltä, laittiin eteenpäin. Ja nytten 2 viikkoa myöhemmin ilmoitetaan, että joo, ettei se koe hyväksytty. Täh! Sitten tulee vaan vastaus, että kannattaa käydä vielä seurakisoissa, kun sinne tarvitaan ne kvaalit 2-80. Jumalauta, se on käynyt kisoissa, hypännyt 80 ja ollut tasomestaruuksessa voittanut sen, sekä koulun että esteet. On mennyt jokaisen 80, 70, mitä ikinä onkaan mennyt. Se on aina tuonut rusetin kotiin. Ja nyt pitää edelleen jatkaa niissä seurakisoissa. Sen takia, että ei haluta vaan myöntää aluelupaa. Ja mä en tiedä, mikä tässä on niin vaikeeta. Ensin oli vaikeeta se, kun piti olla se oikein valmentajan valmentajanimi. Ei kilvannut, piti olla ratsastuksen opettaja tai valmentajan nimi. Ja ne tarkisti sen, että se on varmasti ratsastuksen opettaja tai varmasti valmentaja. Ja sen pitää olla vielä YR:n jäsen. Eli kenen tahansa nimi ei vaan riittänyt siihen. Sitten kun me saadaan sen nimi, niin sen jälkeen ongelma on se, että joo, ei se pääsekään läpi. Vaikka koe oli ensin hyväksytty ja sen jälkeen se onkin hylätty. Sitten me pyydettiin nähdä se kone, niin joo, ei sitä saa näyttää sen takia, että joku voi niinku vaan opettaa ne kysymykset ulkoa. Ihan oikeasti, miten tää voi olla näin vaikeeta? Itsellä on ollut 5 vuotta ollut ja 3 vuotta kansainen, ikinä ei ollut näin vaikeeta. Ei ikinä. Ei edes ekalla kerralla. Ei ikinä. Mä en tajua. Mä en oikeesti tajua. Ja sit siitä puuttuu joku sitä aluelupakokoista, puuttuu joku kenttäosuus. Ootteko ikinä kuullut? Kenttäosuus. Kenttäosuus. Mä oon niin vihainen. Ja kohta mä soitan johonkin ja suututan tässä jonkun ylemmän tahon. Niin kuin mä oon tehnyt aikaisemminkin. Sen takia varmaan musta ei ypäillä tykätäkään. Koska mä oon hirveen suorassa sanan asiat mieluummin oikeasti suoraan, siis ihan oikeasti. Mua ärsyttää tätä asiaa niin paljon, ja mua ärsyttää, koska kaikki menee nyt ihan sivusuun sen takia, koska ei vaan voida antaa sitä lupaa, millä ei ole mitään syytä, miksi ei antaa. Muutuu se, että ne ei vaan halua antaa sitä. Ehkä mä nyt vaan hengitän ja Mä en halua odottaa. 4 viikkoa jo ajettu tätä asiaa läpi. Ei, me ei tulla saamaan Spring Soho mennessä, jos edes silloin tulee olenkisoin, koska on tää herppesepäinen, mutta siis, tai mikä herppes onkaan, mutta joka tapauksessa siis ei tulla saamaan varmaan ensimmäisen kenttäkisoihin mennessä aluelupaa. Eikä mä saa edes skaaleja sinne, koska me pääse mitkään seurakisoihin. Kyllä mua vituttaa, ihan suoraan sanoen. Ja ärsyttää. Mä en varmaan ikinä ollut videolla näin vihainen. Koska niinku, tuo on vaan tosi ärsyttävä. Ei ole mitään syytä, miksi se voi saada. Jos se on sijoittunut kaikissa luokissa, mihin se on mennyt. Ja se on kilpailu kuitenkin mollallakin jo. Ties kuinka paljon. Niin mikä on ongelma?
Semmoista ei ole. Ei ole ongelmaa. Tai no on. Ja mä en tiedä missä. Ja se vituttaa. Oikeesti. Mutta se siitä. Mut mä kerroinkin sitten jo. Tossa postauksessa. Piti vaan päästä purkaan, koska tää on niin hirveän vaikea kertoa tekstillä, että miten ärsyttävää tämmönen on, kun jotain asiaa yrittää ajaa läpi. Ja kun sitä ei ajaa, kun siis asiat hoidetaan juuri niin kuin sanotaan, ensin sanotaan, että tee koe. Sitten kun mennään tekemään koe, niin ensinnäkin kukaan ei tiedä, kenen kanssa pitäisi koe tehdä, ketä valvoo koetta, ketä kattoo kokeen, mihin koe laitetaan, mitä niin kuin kokeessa pitää kysyä. Sitten kun se koe on tehty, se on hyväksytty, laitettu eteenpäin, sitten se meni jonnekin hallitukselle. No okei, se meni hallitukselle. Mutta sitten se meni jäsensihteerin ohi. Ja sitten kun jäsensihteeri sai sen käsin, niin sen jälkeen sit se hylättiin. Ja mä en tajua. Mä en oikeasti tajua. Sitten kun me pyydettiin vaan katsoa sitä koetta, että mikä siinä on niinku hylätty. Koska mä haluan ihan henkilöstökohtaisesti tietää. Ei Jannin tarvitse sitä katsoa, mutta mä haluaisin tietää, mikä siinä on niinku hylätty. Niin ei me saada nähdä sitä. Ei. Se on varmistettu, ettei koetta saa nähdä. Ei saa. Miksi aina, kun mä oon tehnyt alueluvan tai kansallisen luvan joka vuosi sääntöpalaverissa, aina mä oon saanut itse tarkistaa tai vierustoverini on tarkistanut ja sen jälkeen mä oon saanut itse katsoa sitä mun lappuja, katsoa mitkä meni väärin. Mutta kun ei. Mä oon ypäjällä. Vituttaa. Anteeksi. Ei saa kiroilla. Ja nyt mun pitää kirjoittaa Terhille, että miksei Janni saa, koska siinä on tuloksetkin. Ja mua vituttaa se, kun mä joudun kirjoittamaan se, koska mua vituttaa tätä asia. Ja taas mä kiroilen, kun ärsyttää todella paljon. Joten... Shalom, minä lähden näkemiin. Toivotan hyvää viikonlopun alkua ja sillä lailla bla bla bla. Nähdään hevosmessuilla. Hei hei!